Taide Vilmiä vaihteeks HKTP:lle, kun se tykkää niitä kateella, niin... Tässä on tämmönen järvi. Hyvin pieni osa isommasta järvestä ja tässä oli joku myhkyrän selkä vai mikähän tämä osa oli nimeltä. Sotkumaan salmen kautta tämä järvi yhdistyy, tai tämä, mikä pohjukka tämä nyt on sitten, niin tämä yhdistyy isompaan järveen. HKTP se ei tiedäkään mikä järvi se on kyseessä. Siinä on hieno mersu. Tässä menee tommonen kohtuu iso valtatie. Tuolta tulee joku sivutie. Sanoppa HKTB, missä nyt ollaan ja minkä järven pohjukoita tämä mahtaa olla.